yksi ehkä merkittävimmistä, mutta aika vähän puhutuista näkemyseroista ja teemoista, jotka nousevat esiin, jos debatoi niin sanotusti tämän arvokonservatiivisuuslinjan kummallakin puolella. Eli siinä vaiheessa, jos sulla tulee arvoja ja politiikkaa koskevia erimielisyyksiä, niin esiin nousee yksi semmoinen teema, joka ei ole itse asiassa poliittinen, ja se on tavallaan kuvaavaa, että se nousee esille silloin, kun käsitellään niin sanotusti poliittisia vihollisia. Tätä voisi kutsua aikuisuuden filosofiaksi. Tämä on todella oleellinen juttu, eli aikuisuushan on tavallaan biologinen konsepti, mutta tässä yhteydessä aikuisuutta itse asiassa ei käytetä biologisena konseptina, vaan se on normatiivinen konsepti. Ihminen on aikuinen, kun hän käyttäytyy tietyllä tavalla. Ja yleisesti ottaen se teema on nimenomaan se, että arvokonservatiivi tulee ja sanoo, että jos sä oot liberaali, niin sä et jollain lailla ole aikuinen. Usein tähän nämä argumentit on tietysti semmoisia, että jos sä et tykkää semmoisista asioista, mistä arvokonservatiivit pitävät, kuten esimerkiksi kirkosta, mutta sä pidät semmoisista asioista, joita he pitävät lapsellisina, niin siinä tulee ongelmia. Eli jos sä esimerkiksi pelaat videopelejä, se on semmoinen aika yleinen juttu, mistä itse kuulen, että sä oot tuollainen kidultti. Ja samoin ihmiset ajattelee, että mä olen kidultti sen takia, että mulla ei ole lapsia ja monia muita tämmöisiä. Niillä on semmoinen joku kauppalista, että miten asioiden pitää mennä. Ja se aikuisuus näkyykin just siinä, että tavallaan se on tosi outoa, jos rupeaa miettimään sitä oikeasti silleen, että kysymys oikeasti olisi aikuisuudesta, koska se tiivistyy usein nimenomaan tällaisiin hyvin ulkoisiin ehtoihin. Että sä oot aikuinen, kun sulla on parisuhde, vakaa työpaikka, lapsia ja sit sulla on omistusasunto ja näin edespäin. Se on luettelo asioita. Sen lisäksi se on luettelo mielipiteitä, eli sun pitää olla konservatiivinen, sulla pitää olla konservatiiviset oikeaoppiset mielipiteet, jotta sä voit olla aikuinen. Ja tiedätkö, mistä sen useimmiten muuten erottaa, että tämä aikuisuusfilosofia on pelle? Siihen löytyy hyvin yksinkertainen nyrkkisääntö. Ruvetaan puhumaan mieheydestä ja miehekkyydestä. Eli siinä vaiheessa, kun sä olet aikuinen, niin sä et olekaan pelkästään aikuinen, vaan sä olet nimenomaan miehekäs. Sä olet kantanut roolisi ja sulta vaaditaan miehen malli ja sun on oltava miehen malli. Eli siis toisin sanoen, sä et paitsi ole lapsi, niin sä olet myöskin lapsi tavalla, jossa kyseenalaistetaan vähän sitä sun sukupuolisuuttasi. Ja mä voin sanoa suoraan, että mä itse tunnistan, että aikuisuutta ja sitten tämmöistä aikuisuutta on kahdenlaista. Ja toinen niistä on halveksuttavaa, heittomerkeillä heitettävää roskahöhää. Eli se aikuisuus on siellä vaan se, että sä et asetu rooli ja tottele. Ja tämä itse asiassa onkin mun mielestä tosi tärkeä juttu, koska siis mulla ei ole kauhean keskeisenä tavoitteena olla aikuinen tai aikuismainen, joten epäonnistuminen tässä kritiikissä ja kriteerissä olisi minulle toisiarvoista. Mutta siihen liittyy semmoisia asioita, jotka on myös tosi kiinnostavia. Ja se, että mua ei kiinnosta, että onnistunko mä aikuisuudessa vai en, niin tavallaan antaa mulle vapaan tilan sekoilla tämän asian kanssa. Mä näkisin, että aikuisuuteen liittyy ihan oikeasti piirteitä, jotka on tosi tärkeitä, joita ihmisen tulisi kehittää itsessään siitä huolimatta, että mä tiedän, että hyvin monen kohdalla itse en näitä täytä. Esimerkiksi sulla täytyy olla kyky pitkän jänteen ajatteluun, sulla täytyy tavallaan olla semmoinen, että sä hyväksyt semmoisen viivästetyn nautinnon, eli sä olet valmis tekemään asioita, joista tulee lyhyellä jänteellä kärsimystä sen takia, että sä saat pitkällä jänteellä hyviä asioita. Tämä on mun mielestä yksi aikuisuuden merkki. Toinen on se, että sä kykenet kantamaan vastuun sun omista teoistasi. Eli sulla on arvomaailma, joka on sun oma, ja sä noudatat sitä. Ja jos sulla tulee ongelmia yhteiskunnan kanssa, niin sä kykenet hyväksymään sen, että sulla tulee se rangaistus. Voidaan sanoa, että on se niin sanotusti sanan vastuu esimerkiksi, että kyky kantaa se vastuu niistä seurauksista. Eli pointtina on tavallaan se, että kun sä katsot tätä tällaista arvokonservatiiviä, niin hän itse asiassa näkee, että kun sä oot aikuinen, niin sä oot itse asiassa just niin kuin lapsi. Eli sä tottelet auktoriteettia, sä oot sopeutunut yhteiskuntaan, eli sä teet just niin kuin arvokonservatiivit sanoo, sä olet valmis menemään töihin millä tahansa ehdolla, sulla on se rooli siinä rattaassa, johon sä menet ja tottelet. Eli just se, mitä sä lapsena teet, eli joku sanelee sulle, mitä sä teet, ja sit sä teet, vähän niin kuin lapsi mun silmiin. Mutta arvokonservatiiveille tämä on suurinta aikuisuutta.
Ja sen takia mä varmaan onkin arvokonservatiivien silmissä varmaan täyttänyt aikuisuuden mittarit parhaiten 12-vuotiaana. Ja tää on tavallaan se pointti. Mä itse koen, että mä oon mennyt siitä paljon eteenpäin, mutta mä oon silti vielä aika kakaramainen. Se, mitä tämä tarkoittaa aika monille tämmöisille koliikkiaikuiselle, jotka on arvokonservatiivispeppukipeyksissä valittamassa siitä, jos joku on niiden kanssa erimielinen ja valittaa siitä, että siellä ne purkittuu ja harrastaa känkelkulttuuria, vaan siitä, että ne sanoo vastaan. Mä ymmärrän, että känkelkulttuuri voi olla se, että se ei saa sanoa mitään se boomeri. Mutta siinä vaiheessa, jos boomeri sanoo jotain, niin se saa niitä outoja sanoja, kuten mikroaggressio takaisin, niin siinähän vastapuoli keskustelee. Ja silloin kysymys ei tavallaan ole känkelkulttuurista, mutta nämä ei tajua sitä, koska ne on lapsia. Niillä on vaan se, että on tämä tietty rooli ja niiden tehtävä on vain välittää tämä rooli eteenpäin, koska nämä ihmiset eivät ole vastuullisia aikuisia, jotka määrää omista arvoistaan, vaan ne on delegoinut tämä jollekin yhteiskunnalle, jota on sitten toteltava. Mä taas näen, että oikeasti kypsä ihminen ymmärtää, miten maailma toimii, ja se tarkoittaa sitä, että jos sä teet asioita, joita muu yhteiskunta ei hyväksy, niin sä tiedät, mitä seurauksia siitä on, ja sä teet sen siitä huolimatta. Ja sä kykenet päättämään itse, että onko tämä sun asia sen taistelun arvoinen. Ja tämähän on taas sit se, mitä mä en näe esimerkiksi perussuomalaisten venkoiluissa, missä on hyvin paljon tämmöisiä eufemismeja. Että kysymys ei esimerkiksi ole vallankumouksesta, vaan pienestä mellakoinnista ja muusta vastaavasta. Siellä leikitään hirveän paljon tällaisella semanttisella tasolla. Ja se ei mun mielestä ole kauhean aikuista toimintaa. Kyvyttömyys tavallaan tehdä mitään muuta kuin ongelmatilanteessa kuin uhriutua. Niin se ei ole aikuisuuden merkki. Ja tässä on tavallaan turhaa miettiä, että entäs ne feministitkään, ne ei ole aikuisia, kun ne uhriutuu koko ajan. No kenties ei, mutta se ei silti muuta sitä, että ei nämä arvokonservatiivit yhtä aikuisempia ole. Että kaikkiaan me ollaan tässä mielessä aika kakaramaisia toimijoita. Se onkin vaan tunnustettava, eikä vaan silleen, mutta kun noi toiset. No entä sit, se ei tarkoita, että sä et olis. Sä voit siivota vaan oma itses. Ja niin kuin Jeesus opetti armosta sellaisen jutun, että anteeksi anto. Tulee vasta sen jälkeen, kun sä oot ensin tullut synnin tuntoon ja tunnustanut sen. Ja sen takia esimerkiksi tästä trumpilaisesta väkivallasta, niin voidaan sanoa, että sä et voi hypätä suoraan armoon. Sun on ensin pyyhittävä pois se vaihe, että se on antifa. Sun on ensin tunnustettava, että hei, me ollaan oltu osallisena jossain kauheessa, me ei haluta, että se toistuu, me mietitään, miten me korjataan meidän käytöstä. Vasta sen jälkeen se armo tulee. Jos tätä prosessia ei käydä, sitä syyllisyyttä ei missään vaiheessa tunnusteta, että se on aina se antifa, joka paskoo matolle, vaikka se on se koira, niin ei siinä ihan hirveästi ole silloin sanottava. Ja tämä myös näyttääkin just siltä, että on tosi jännää huomata, että tämä aikuisuus on niin tärkeä tämmöisille tosi lapsen tasolle jääneille ihmisille, jotka sitten toisaalta on semmoisia, että niiden aikuisuuden tunnustaa ja tunnistaa just siitä, että ne puhuu miehekkyydestä, että se aikuisuus on aina sukupuolisidonnaista, vaikka oikeasti aikuisuuteen liittyvät piirteet mun kuvaamissa tavoissa on hyvinkin semmoisia, että sekä naiset että miehet voi epäonnistua ja onnistua näissä samoissa kriteereissä. Ja toinen just se, että se tiivistyy tämmöisiin listoihin, missä on oikeat mielipiteet ja oikeat saavutetut statukset elämässä. Ja se mun mielestä kertoo, että nämä on tosi pinnallisia tämän näiden aikuisuuden kanssa. Ja mä luulen, että se johtuu just siinä, että ne on vähän niin kuin lapsia. Joku on vaan kertonut niille, että asia näin on. Ja sitten ne on silleen, että minun 6-vuotiaan tasolle jäänyt kognitioni tunnustaa, että hei, mä oon tosi aikuinen. Minä olen jo iso, näin monta sormea. Ja sen takia ne menee muille kertomaan, että minä olen jo iso, sinä olet vielä ihan pieni. Minun isi vetää sinun isiä turpaan. Trumpilla on isompi fasismikoneisto takanaan kuin teidän Bidenilla.